No näin, tervetuloa seuraamaan Vikingit vastaan Ranskapeliä. Eilen oli Vikingit harjoituspeli Ranskaa vastaan, mutta tänään on sitten tosi toimissa. Näyttäisi Vikingit tänään tosi toimista. Vaikka Vikingille saattaa tulla tänään jäähyjä, mitä me emme toivo, niin silti nyt me laitammekin Pekka Rinne laitetaan kuule ihan aloittavaksi maalivahdiksi. Mutta jos Pekka Rinne ei saa aikaiseksi mitään, niin sit myö kuule vaiheppaa Tuukka Raski maalille. No niin, tervetuloa seuraavaan. Oho. Eipäs me nyt vielä seurata yhtään mitään, kun täällä mennään jo. Kameratkin jo. Kaatuva ja teknillisiä häiriöitä. Mutta nyt. No niin, ja sieltä lähtee jalankeva hänet edessä polovillensa. Ja mitäs täällä nyt höpötellään taas, no niin. Keskitytäänpäs tähän peliin, anteeksi. Sieltä tulee Ranskaa. Mutta Vikingit ottavat hyvin haltuun tämän. Ai. Ja paitsi jo siitä tuli. Ja kiekko lentää ihan minne sattuukin vain. Pam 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 pam. No niin, ja Vikingit tekee hyvän aloituksen. Tekikö aloituksen? No niin. Ja sieltä me tulee Ranskaa. Ranska ei tule. Vikingit, Ranskaa. Ai ku. Pekka Rinne torjuu. Se oli Pekka Rinteen hyvin torjuminen. Katsokaa miten hieno torjuminen. Siellä vaan sä. Mutta kyllä minä tiedän, että Vikingit osaavat. Ja Ranska tulee sieltä ja sieltä kaadetaan. Sieltä lähtee yksi Vikingin pelaaja jo.
Lindi syöttää. Ai ai, sieltä tuli kunnon joukkokolaria sieltä. Ja pai aloitus. Näytetäänkö tätä uusintana? No sehän näytetään. Katsokaa siellä noin. Ja sitten alkaa ukkoa kaatumaan, mutta siinä on Rinteen hienot torjunnat. Ranska tulee sieltä aivan mahdottomasti. Mutta Pekka Rinne sentään osaa torjua. No niin, sieltä tulee. Valo tuo. Ai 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 ku. Ja sieltä ruppee tappelu. No niin, ja Tuomo Ruutu rupeaa sieltä. Tämä on ensimmäinen tappelu. Noin. Sieltä vähän kaveri laittaa ja sitten kun nyrkit pystyy ja heilumaan. Kai siinä suuttuu Tuomo Ruutu ja Oliver Polk 5 minuuttia väkivaltaisuus tai tappelu. Noniin. Se on tämä. Oi, Vikingit johtavat 1-0. Vikingit johtavat 1-0. Näin sitä mennään. Saku Koivu ja Haula ja Olli Jokinen. Katsokaa tätä, miten taitavasti sieltä noin. Ja maalihan se oli, maali. Vikingit johtavat kotonaan 1-0. Jos tämä tilanne pysyy, niin Vikingit ovat kyllä voi. En olisi ikinä arvannut, että Vikingit johtavat. Minä olen luullut aina, että... Eikä tosta tullut edes jäähyä. Tuomarit eivät. Ai ai ai! Ranska tasoittaa 1-1. Ho. Eikä sitä aikaa edes paljon kulua. Ai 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 ai, nytkö se alkaa? 1-1 tilanteessa, kun me mennään toiselle erään. Ekaan erään tauolle. Ja näin. Ja eka erä. 1-1. Katsotaanko kohokohdalla laukaus. Tässä on Saku Koivun taklaus.
Ai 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 ai, eikö näytä pahalta? Maali, se tukin taas, ai ai, tosta olisi pitänyt tulla jäähy. Mutta Laukkanen taklaa siinä, kunnon porukka kasassa siinä, näin, oi kunnon. Kun siinä on Laukkasen taklausta taas, siitä noin, ja siellä taas Vilppula takla, oi oi oho. Oho. Saku Koivu taklaa, oho. No oho. Lindin poika. Ai juuri tuo tumma ihosen vetää se tuosta. Ai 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 ai. Ja siinä on Mikko Koivun taklaus. Suoraan noin. Mikko Koivu uudestaan. Oho. Siinä oli eka erän taklaukset. Täytyy kyllä sanoa, että kyllä tuomarit ovat hyviä. Mutta nyt jos Vikingit tekevät vielä kahteen yhteen, niin sitten minä olen hyvissä silloin ruumiin voimissani täällä studiossa. No niin, tervetuloa seuraavaan kakkoserään. Ja se on pitkä kiekko heti alkajaiseksi. Ekassa erässä siitä tuli jäähyjä jo, mutta ei, pappaa. Mitä, mennäkö? Ai, siellä jo. En ymmärrä. Paitsi jo. Ja lankeillaan hänen eteensä polovillensa. Ja no niin, sieltä tulee. Ja sieltä tulee pitkään kikko, eipäs tullutkaan. Minähän se olen tässä. Kiekko saa. Ja Ranska tulee sieltä ja yrittää maalia, mutta ei saa maalia. No niin. Anteeksi, minä vähän laulelen tällä ternapoikeja, paitsi johon siitä tuli. 1-1 tilanteessa jatketaan tätä hienoa peliä. Aloitusvoitot on Vikingille, joka on Särjärvien hyvien juttu. Ja aloitukset tietysti meni Vikingille. No eipä tuo nyt. Onko se vain 1-5 minuuttinen tästä koko sählästä pois? Ja Pekka Jormakka siellä nyt on. No Lindihän käy kuumana. Lindihän lähtee seuraavaksi jäähylle. Ihan varmana lähtee Lindi istumaan 5 minuuttia josta. No eipä lähti. Laukaistu tuossa maalia. No Ranskalla on ollut 16 laukausta kohti maalia. Ja siellä
Vähän pelin viivyttämisestä otettiin. Ja paitsi jo. Tässä erässä ei yhtään maalia ole tullut. Vaikka Ranskakin on yrittänyt, mutta... Ai, kun... Vikingit pitää sitä huolensa. Sieltä tulee Ranska niin kovalla vauhdilla, että ei Suomi... Laukkanen. Ai, sieltä tulee ai. Barkov, Vilppula. Pitäisikö tosta ottaa... Näkeeköhän tosta jos videolta? Kyllä. Kyllä. Hei. Sieltä Pek... Mutta se oli hieno, tuo torjunta. No mitäs mieltä katsojat ovat? Pekka Rinne, torjunta 9, laukauksen 20. Että onko Pekka Rinne vai Tuukka Rask ykkösmokke Vikingeillä? Kumpi on teidän mieli? Kumpi on... Ja näin loppuu. Toinen erä lukemin 1-1. Eli toisessa erässä ei yhtään maaleja syntynyt näyttävä siltä. Tilanteessa 1-1 jatketaan. Kolmanteen erään. Pitää kyllä varata, jos tulee tässä kolmannessa erässä, saattaa tulla muuten maaleja juuri nyt, kun minä tässä hepätän, niin tästä saattaa tulla maaleja, mutta kyllä nämä... Se oli pitkä kiekko. Paitsi jo. Yksi viiden minuutin jäähy on tullut tässä ekassa erässä. Ja tuostakin pitäisi antaa jäähy. Katsokaa. Tuo on jäähyn arvoinen tilanne, mutta tuomari on tuomari. Hän on niin puusilmä, ettei hän tajua yhtään mistään mitään. Ja sieltä tulee Pekka Rinne. Torjuu kyllä aivan hyvin. Että Pekka Rinne saattaa ehkä tulla meidän kolmostähdeksi. Koska minä olen kyllä Pekka Rinteen. No. Onko teillä tulle... Mutta ei taida Raski päästä tänään kuule.
Oi, Vikingit johtavat 2-1. Nyt on Ranska häviöllä. Nyt on Ranska häviö. Mikä Granlund tekee? Onko tämä Vikingin ensimmäinen voitto koko kaudessa? Mikä Granlund? Noin. Vikingit tekivät maalin. Mutta Pekka, kyllä meidän Pekka hoitelepi ja Lindi sitä tekee mikä vint. Jaha, Pekka Rinne, katsokaas nyt näitä torjuntoja. Onko Pekka Rinne ykkösmokke vai kakkosmokke? No niin, osaatteko te sanoa? Jos Vikingit voittavat tämän, niin nyt näyttää pahalta ajaa, perkele vittuun saatana helvettiin. Ja sieltä tulee kyllä. Kato Vikingin, on niin. Ja siellä Leppä, oho. Siinä sai tumma ihonen vähän kyytiä, siinä sai toinen, mutta se oli tumma ihonen. Ja näin, oho. Eilen hävittiin vieressä, tänään voitetaan. No. Ai, ai, ai. Ja siinä on pitkä kiekko. Täällä on kyllä. Siinä on Ranskan päävalmentaja, maajoukkueen Ranska. Ja Pekka Rinteen torjuntoja näytetään. Ja sieltä tulee Lindikin, nyt viilahti kuvissa. Jos tämä päättyy 2-1, niin Vikingit ovat voittaneet ensimmäisen eränsä. Nyt tämä on tätä kyllä pahalta. Ja me voidaan huokasta kohta helpotuksesta. Nyt voidaan huokasta jo helpotuksesta. Minä luulin, että ensimmäinen. Nyt pitää varoa, että se näkyy 23 sekuntia. Maalivahti pois! Ranska ottaa maalivahdin pois! Maalivahti pois! Ranska pelaa 6-5 vastaan! Ai ai, tasoitus tulee! Tämä menee jatkoajalle! Minä luulin, että Suomen... Ranska ottaa maalivahdin pois! Ja sitten tulee se karmee
Karma iseva isku, mitä minä tässä vähän niin kuin pelkäsin. Ai, tämä menee jatkoajalle, tämä peli. Minä vähän pelkäsinkin tässä. Tämä peli menee jatkoajalle. Miten tässä kävi? 2-2 tilanteessa. Ai. Huhhuh. Minä olin varma, että Vikingit voittavat tämän pelin. Huhhuh. Tämä ei ole ikinä mennyt jatkoajalle. Nyt on jännät paikat jatkoajalle. Meneekö tämä voittomaalikilpailu vai ratkaiseeko tämä vaan voittomaalikilpailu? Mitä Ranska tekee? Ranska, huhuhu. Ja sieltä tulee Suomenäin, mikä tämä on. Ranska tulee sieltä. Tummaihonen menee yksin läpi, jopa aloitus mitään. Oho. Siellä on maalivahdin paikoiltaan. Ranska, nyt. Nyt Vikingit. Ottakaa, älkää antako. Ai. Sieltä tulee, ai. Ranska voittaa jatkoajalla 3-2. Franssi. Ranska ottaa 3-2 voiton jatkoajalla. No, Saku Koivu on ainut. Vikingien. Mikä peli. Jatkoajalla Ranska tekee 3-2 voiton.